Joo, vähän on tylsää ja muuta tekemistä onneksi harvemmin näin, koska harvoin tulee tehtyä mitään fiksua niin aikoina. Niin aikoina. Ei mennä siihen sen tarkemmin, mutta nyt mä ajattelin, että mä tykkään haalia romua välillä pihaan ja himaan, niin huutokaupat komi. Se on kai Suomen isoin tai on Suomen iso huutokauppa. Ja sieltä mä oon, mitä mä oon sieltä ostellut? Koneita, onko autojakin? No, kaikenlaista romua niin kuin sanoin. Kelasin, että jos kävis nyt kattoon taas mikä meininki on pitkästä aikaa huutokaupat komissa ja mä niinku vihaan. Yleensä mulla niinku tämmöisetkin asiat tökkää siihen, että kun ei jaksa kirjautua edes hyvät omaan puhelimeen. Hyvät omaan puhelimeen jaksaa pakotettuna, mutta muuten niin jää aika lailla muiden tehtäväksi tehdä tunnarit ja kirjautumista, mutta näin mulle väitettiin, että tää on äärimmäisen helppo tehtävä, niin katsotaan osaako vajaa-älyinen entinen aliupseeri niin nyt kirjautuu tänne. No niin, huutokaupat.com. Rekisteröidy palvelu. Sähköposti on helppo, kun se on oma nimi. Yleensä muistaa, mistä tulee at. Eikä mikään tää on. Kun ei oo oma kone, niin ei taas toimi. Jees. Numero ei nyt sanota ääneen, koska ihan tarpeeksi on liikennettä muutenkin. Salasanakin tulee nyt videolle, niin tän ehkä muistaa ensi kerrallakin. Tämä on samankaltainen kuin usein käytetty salasana. Ei kukaan voi olla näin sairas. Tee tunnus. Mitähän tähän meni? Meni varmaan 3 minuuttia. Vahvista vielä sähköposti. Mennään tuohon omaan mailiin. 573. Sitten tunnistautuu ja oman pankin kautta mobiiliavaimella. Toistaiseksi tää on. Ei oo koetellut hermoja hirveästi. No niin, ja sitten on tunnukset luotu. Oli nopea ja helppo. Sitten pitäis katella, että mitä täällä on tarjolla. Etusivulla on kiinnostavimmat kohta. Siellä on kiinteistöä, metsäkonetta, autoa. Katsotaan noin klassiset popcatit, nehän kiinnostaa aina. Popcatit on semmoiset, että niitä monesti lumien tullessa ostellaan ja kesää kohti saattaa olla myyntihaluja. Nythän täällä onkin, katsotaan. Äänekoski, Orivesi, Oulu. 6 päivän päästä nää 2 vetäis taas tosta. Noniin, 643 Popcat 91 vuosimalli, eli ei melkein uusi. Nää on semmosia vehkeitä, ainakin Jerry väittää, että nää ei niinku lopu koskaan. Et kovaa ajoa ja huonoa huoltoa, niin on niinku ikuisia pelejä. Ei vuoda nesteitä tietenkään, kunnes saa kotipihan, niin kaikki pihalla niinku. En oo jaksanut noita stressaa. Lämmitin toimii, valot toimii. Etulasi on, noita ilman etulasia, se on aika karu ajalla sit talvella, kun sataa paska sisään. Joo, eli kuskinpenkin verhoilu on huono, ei kiinnosta. Etuoven lasisäröillä ei kiinnosta. Rehellinen kone kaiken lisäksi, niin kuin huutajakin, niin tehdään tästä tarjous nyt. Ja tämähän on semmonen homma. Täällä on toi korotusautomaatti, eli maksimi kattohinta, mitä oot valmis maksaa. Ja ton kokoinen Popcatti nyt tarjotaan tietysti. Hyökkäys on paras puolustus, että mä oon tykännyt aina huutaa aggressiivisesti. Tavallaan sä voitat sen siinä vaiheessa, kun sulla on korkein tarjous. Niin oli se hetki mikä tahansa, mutta siihen jos päättyy, niin ei jää harmittaa. Eli nyt on voittava tarjous tällä hetkellä. Ja sen jälkeen aktivoidaan korotusautomaatti ja vedetään tonne. Ja vielä tekstarin muistutus päälle. Niin tästä tulee sit, olisiko se ollut päivää ennen tai jotain järkevää aikaa ennen tulee vielä muistutus tosta vuoron päättymisestä. Voi tsekata tilanteen. Ja nyt kun mulla on korotusautomaatti tuolla, niin sit tulee ilmoitus mulle mailiin, tulikohan puhelimeenkin tekstarin muistutuksen myötä, niin nyt jos tilanne muuttuu tuossa huudossa. Tässä nyt on tätä aikaa, 6 päivää. Kerkeen tehdä siinä 80 tuntia töitä, 12 treeniä, juosta 80 kilsaa, käydä ehkä treffeilläkin. Niin, tää on simppeli, mua ei tarvii kytätä tätä tässä en enempää. Jees, nyt on niinku Popcatin osalta homma niin pitkällä kuin tässä vaiheessa mahdollista. Eli viikon päästä keskiviikkona illasta katsotaan jääks tää näppiin vai
Vai onko siellä taas joku idiootti liikkeellä, joka kännis huutelee noita ja sitten jättää kaupat tekemättä. Se vituttaa tässä toisen huutajan puolella, mutta ennen kaikkea myyjän puolesta. Tää on hyvä tapa saada tavaraa liikkeelle, mutta sit seasta löytyy valitettavasti välillä niitä pellejä, ketkä sit pelleilee, niin se ei ole tämänkään asiaan kuuluva juttu. Ettei kiitos niitä. Jäädään odottaa.